iLock S5, pääsynhallinnan edelläkävijä. Uusi iLock S5 on digitaalinen pääsynhallintajärjestelmä, joka avaa ovet älykkäämpiin kiinteistöihin. iLock S5-järjestelmä pohjautuu mekaniikaltaan paristottomaan ja digitaaliseen iLock S10 lukitusteknologiaan, joka on muuttanut lukitusjärjestelmiä digitaaliseksi jo vuodesta 2007. Yli 1 000 000 toimitetun iLock S10 lukon ja 2 000 000 avaimen jälkeen uusi iLock S5-sukupolvi tuo mukanaan uusia ominaisuuksia osaksi iLockin ainutlaatuista digitaalista ja omavoimaista tuotevalikoimaa. iLock S5-järjestelmän tuotteet käyttävät laitteiden välisessä kommunikoinnissa älykästä ja suojattua tiedonsiirtoa, jolla kulkuoikeuksien muutokset lukitusjärjestelmässä ovat nopeita, vaivattomia ja turvallisia. Järjestelmä skaalautuu niin yksittäisiin kiinteistöihin kuin mittaviin rakennuskomplekseihin. iLock S5-järjestelmä rakentuu 3 pääkomponentista. Turvallinen ja iso sertifioitu pilvipohjainen iLock Manager-ohjelmisto. iLock Online-lukijat verkkoyhteydellä. Ja digitaaliset omavoimaiset iLock S5-avaimet ja lukot. iLock Managerissa tehdyt kulkuoikeuksien muutokset lähetetään etäyhteydellä iLock Online-lukijaan, joka löytyy yleensä rakennuksen pääsisäänkäynniltä. iLock Online-lukija siirtää päivittyneet tiedot langattomasti lukitusjärjestelmän avaimiin avauksen yhteydessä. Avain vie päivitetyt kulkuoikeudet eteenpäin lukitusjärjestelmässä. Jokaisen oven avauksen yhteydessä ennen avausta lukot, avaimet ja lukijat kommunikoivat keskenään älykkäällä tiedonsiirrolla, vaihtaen tiedot kulkuoikeusmuutoksista, aikarajoituksista, estetyistä avaimista sekä kulkutapahtumista. Älykkään tiedonsiirron ansiosta iLock S5-järjestelmä pysyy jatkuvasti ajan tasalla. iLock S5-digitaaliset sekä iLock S50 mobiilipohjaiset lukitusjärjestelmät käyttävät yhteistä iLock Manager-alustaa ja järjestelmäarkkitehtuuria. Näin oven avaamiseen voidaan käyttää joko S5-avaimia tai iLock S50 yhteensopivia mobiililaitteita tai molempia. iLock S5-alusta voidaan helposti integroida kolmansien osapuolten järjestelmiin avoimen API-rajapinnan ansiosta. iLock S5 on ympäristöystävällisin pääsynhallintajärjestelmä. Paristoja ei tarvita, sillä lukot ja avaimet ovat omavoimaisia. Järjestelmän ylläpitoon kuluu vähemmän aikaa, rahaa ja resursseja, säästäen vuosittain jopa 27 000 kiloa paristojätettä ja 7 000 kiloa metallijätettä. Rakennusten omistajille, isännöitsijöille ja avainten käyttäjille iLock S5-ratkaisu tarkoittaa korkeaa turvallisuustasoa, ylivertaisen vaivatonta pääsynhallintaa ja säästöjä elinkaarikustannuksissa. Muista myös, mitä enemmän lukkoja ja avaimia järjestelmässä on, sitä enemmän säästöjä kertyy elinkaaren aikana. iLock S5 on turvallisen, vaivattoman ja kustannustehokkaan digitaalisen pääsynhallinnan uusi sukupolvi. iLock. Making life accessible.